vaarallinen. 22.4. Kaikki meni täysin suunnitelmien mukaan. Minä olen Kerttu. Tämä on meidän päämajamme. Ja toi tuossa on meidän uusin saaliimme. Mukava tutustua. Olen Perttu. Kaikki tapahtui niin äkkiä. Ai niin, mä unohdin esitellä itteni. Mun nimi on Vilja. Ja keskityt niihin tehtäviin. Mun isää ei kiinnosta se, kuinka yksinäinen mä oon. Hei isä. Mitä kuuluu? Ei poikani. Erittäin retouttavaa täällä, kun näkyy. Kotini on aivan tässä lähellä. Elämässä pitää olla huumoria. Mukavasti luonnon rauhassa ja tämä on kotini. Ei mitään erikoista, mutta minulle tämä on kaikki. 15.6. Ei voi olla totta. Minäkin menetin jotain tärkeää. Ystäväni. Tämä ympäristö ja teidän toimintanne. Tämä kaikki vaikuttaa jotenkin tosi jännittävältä ja hienolta. Ei. Mieleni tekee kostaa kaikki se tuska, mitä hän aiheuttaa. Muista aina. Vaikka olemmekin pieniä, ansaitsemme samaa kuin meitä isommat ja vahvemmat. Ei ole tiukkoja sääntöjä täällä, mutta yksi asia. Nauti olostasi.